Tervetuloa meidän maatilalle. Minä ja mun mysteerimies, nautitaan maanläheisestä elämästä mettien keskellä vanhalla pientilalla. Omavaraisuus on meille iso asia. Suurin osa ruuasta, mitä syödään, on täällä tilalla kasvanutta. Näin sitä tietää, mitä syö, saa varmasti luonnonmukaista ruokaa, ei ole myrkyllä kyllästettyä ja tietää, että eläimet saa elää hyvän elämän. Meillä on kanoja, lampaita ja perheeseen kuuluu myös kissoja ja koira. Munia ja lihaa riittää omiin tarpeisiin, samoin suurin osa kasviksista tulee itseltä. Marjat saa mettästä tai puskasta, sienet myös. Kasvattelen ja kerään myös yrttejä. Maito- ja viljatuotteet pitää vielä hakea kaupasta. Itseltä on elukoille heinät ja kerput, polttopuut on omasta mettästä ja talo lämpiääkin niillä. Samoin rakennusmateriaalia saadaan sieltä. Vesi on omasta kaivosta. Tämä on komeata eloa, kaukana maailman pauhusta ja keinotekoisuudesta. Elämä on kovin autenttista eikä tule tylsiä hetkiä. Rankkaakin välillä on, ja työtähän tämä vaatii, mutta sielu lepää. Tällä kanavalla ajattelin jakaa esimerkiksi kasvatusvinkkejä, vinkkejä omavaraisteluun, sitten vähän syvällisempiäkin aatoksia ja ylipäänsä vaan videoita maalaiselämästä. Toivon sydämeni pohjasta, että yhä useampi palaisi juurille. Itsensä takia ja ettei meidän maaseutu autioituisi tyystin. Toivoisin, että yhä useampi pysähtyisi miettimään maalaisjärjellä tätä maailmanmenoa. Pohtisi kestävyyttä, että tarviiko tai kannattaako ihan kaikessa kuluttamisessa olla mukana. On surullista seurata, miten yleistä loppuun palaminen on ja miten ihminen niin helposti nykymaailman pyörässä terveytensä menettää. Mutta mitä jos muuttaakin elämäntavan vaatimattomampaa, ettei se enää perustuiskaan kerskakulutukseen, jos sitä tyytyisikin vähempään? Toki ymmärrän, että kaikilla tähän ei ole mahdollisuutta. Mutta jos sulla on unelma kestävämmästä ja omavaraisemmasta elämästä, toivon, että saisit tämän kanavan myötä lisää rohkeutta ja uskoa elää sitä elämää. Toivottavasti voin olla avuksi. Tämä kanava olkoon tämmöinen yhden naisen ekokapina. Laitahan kommenttikenttään, mitä ajatuksia herää tai jos tulee jotain kysyttävää tai ehdotuksia aiheista. Mutta kiitoksia, kun katsoit videon ja seuraavaan kertaan.